Ajatuksiani 3 koiran taluttamisesta. Minä en nyt mitenkään pureudu varsinaisesti koirien käytökseen, vaan tähän varusteluun. Mulla on 3 ihan hyvä käytöksistä koiraa tässä, niin kuin näette. Ja aina kun mulla on 3 koiraa mukana, niin minulla on käytössä talutusvyö. Eli siinä ne ovat kiinni. 3. on sitten joko flexi tai sitten ihan tämmönen tavallinen talutin. Eli kun 3 ei voi tehdä yhteistä talutinta, tai siis voi yhdellä otteella talutella 3, mutta että se ei menisi solmuun, niin ei onnistu. Fysiikan lait tulee vastaan. No niin. Tuon 3. mie sitten tuolta, no nyt on vähän haaste, kun yksi käsi pitää puhelinta. Niin. Eli 3 ei voi tehdä yhteistä solmuun menemätöntä talutinta, 2 voi. Eikä sillä ei ole väliä, miten nämä vaihtavat puolia, nämä vihreissä olevat, kun toi leikari pitää huolen siitä, että tää ei mene solmuun, vaikka miten vaihtaisivat puoliaan. Ja 3 siihen ei tosiaan voi lisätä. Niin kuin äsken näitte, niin tarvittaessa mie sitten tämän 3 tuolta muljautan pois tuon tuplataluttimen seasta, niin sillä mie minimoin hihnasolmut. Nyt mennään vähän leveällä. No rauhallinen tie. Pimu, tuus tänne laittaa. Tämä on se tyyli, millä mie saa piettyä itteni kaikista rauhallisimpana, rentona. Kenties se vaikuttaa koiriinkin. Minulla ei ole tarkoitus lenkeillä, että mennään niin kuin minkä käskyn alla. Että hyvin tuossa vapaasti saavat mennä ja nuuskia ja vaihtaa paikkaa ja näin. Auto tulee. Ne saavat tossa tolla lailla niin kuin rennosti mennä. Kuulolla täytyy olla, tai me tykkään, että jos mulla on jotain asiaa, niin sitten reagoidaan. Mut en me tykkää koko aika niitä tässä kontrolloida. Mut tällaisia ajatuksia minulla. Kuka tykkää milläkin välineillä talutella? 2 mie en tykkää flexiä käyttää. Syystä, että kun tän yhdenkin kanssa saat ennakoida hyvin paljon. Sitten jos mulla on 2, niin en tykkää. Ne on tuolla kaukana ja sit niitä kutsut tai vedät lähemmäs ja auto tuleekin vauhilla, niin siinä on rentous kaukana. No niin, nyt onkin sitten. Eiköhän tää video riitä tässä kohin. Mie otan nyt 2 kättä avuksi, että mie saa tän mötikän täältä irti.